Maailma on muuttunut. Mie tunnen sen veessä. Mie tunnen sen maassa. Mie haistan sen ilmassa. Paljon semmoista, mikä joskus oli, on kavonnut, kun ei ole ketään elossa, joka muistaisi sen. No paskapuheet sikseen. Super Bros on vihdoin sukkuloitunut tänne Rovaniemelle, Lapin AMK-kampuksen tiloihin. Vuoden odotus on päättynyt. Pit Party 2015 voi alkaa. Kabua. Kaikkihan me ollaan joskus oltu nuoria ja kannettu pienen leikkimökin kokoisia tietokoneita mukana. Oikeasti valehtelematta täällä on muutamia tyyppejä, joiden tietokone on isompi kuin ne itse. Täällä nyt on Pit Party tullut ensimmäiset pelaajat ja käyhän kyselee, että miten tuo johtoviidakko onnistuu. Anteeksi, miten tää homma oikein toimii tässä nyt tällä hetkellä? No hyvinhän tää toimii. Ei ole mitään ongelmaa? Ei oo. Mikälainen mylly sulla tässä oikein on? No ite kasat. Älä kysy asiaa, en tiedä. En minäkään. Mitä sä oot tähän upunut rahaa? 3000 euroa suunnilleen. 3 tonnia. Mikä tää speksit oikein on? Tässä on Intelin 5960X-prosessori. Siis siinä on 980 GTX, mutta me kävin eilen viemässä tästä yhden R-maahan. Siitä on yksi nyt lähtenyt, se tulee maanantaina taas takaisin. Oli ylikellottanut vähän liikaa, niin se oli ottanut vähän. Mä katsoin, että sen saattaa semmonen ongelma tulla pian. Morjesta. Jätkellä on täällä myllytä käynnissä. Joo. Mikä on kihelmöinnin taso tällä hetkellä? En tiedä. 1–10. Mä sanon 4 tällä hetkellä. 4, aika vähän. Mennään seuraavalle. Miten menee? Onnistuuko? Onnistu. Mikä on kihelmöinnin taso tällä hetkellä? Minkä? Kihelmöinnin taso. Pieni. Pieni? Mihin turnaukseen sä menet osallistua? Varmaan CS. CS-miehiä. Makea homma. Avajaisseremonia 2 minuuttia myöhässä. 3 minuuttia myöhässä. Nyt puhutaan sen luokan katastrofista. Mä en tiedä, miten tää jengi täällä sitten kesyyntyy. Sittenkin 2 minuuttia. Ja toinen mielenkiintoinen pointti tässä avajaisseremoniassa on se, että valot menee pois päältä, eli kannattaa pitää kädet ihan omalla puolella sitten. Mä toivotan teille kaikille pelaajille onnea ja menestystä. Sammuttakaa valot! Onko tää sun hahmo tää? Juu. Okei, voit sä kertoa tästä jotain? No ei nyt on mukava APS, niin kokeilee vähän metabreikkiä, pelataan AD-tyyppisenä assassinina. Okei, mikä tää peli on tää lolli? League of Legends. On se muuten 2 L:llä vai 1? On se loli vai lolli? Loli. 1. No niin, tiedoksi kotiin, se on loli. Mä kuulin äsken tuossa luotettavalta lähteeltä, että teillä on aika helppo game menossa. Ja kyllä vain, että vastustajat ei ole maksimileveleitä tässä pelissä, että ne on aika jäleensä. Mikä teillä tavoite on tässä turnauksessa? Onko voitto vai lähdetään hakemaan pistesijoja? Aivan selvä voitto, aivan helppo peli on tulossa, ei mitään huolta. Viime vuoden mestareita myös. Mikä tässä on hahmo tässä? Armetti. Mikä se on? Armetti. Armetti on minun pelaajanikki, mutta hahmo on Aatrox. Aatrox, mitä se tekee? Läiskii, dammaakia. Ei se oikein muuta tee, heiluttaa miekkailuja. Haastattelussa Pit Party 2015 projektipäällikkö Martti Muraja. Oikein hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Miten on mennyt Pit Party tähän asti? Pit Partyt on mennyt semijouhevasti. Totta kai aina on pikkusia ongelmia, mutta ei mitään lopullista. Ja kuitenkin ihmiset on päässyt sisälle ja saanut koneet paikoilleen ja päässyt jo pelaamaankin vähän sen. Eli koneesta on kyse. Voit kertoa ihan omin sanoin, että mikä tämä Pit Party-idea on? No siis verkkopelitapahtuma, eli tänne tulee ihmiset pelaamaan tietokoneilla
Sitten on muutamia konsoliturnauksia. Koittavat taitojansa sitten niin kuin muita paikalla ja läsnä olevia niin kuin pelaajia vastaan. Ja pidetään turnauksia, jossa on ihan hyviä palkintojakin. Ja on semmoinen, että ei tarvi yksin olla. Että tulee vähän niin kuin näkee sitten kavereita ja saattaa tutustua uusiin ihmisiin. Ja sille ajataan myös kouluasiaa, että meillä on tämmöisiäkin hienouksia, tehdään täällä ihan kouluprojekteina. Onko tämä tapahtuma muuttunut tänä aikana jollakin tavalla vai onko pysynyt ihan sama? Ainakin se on muuttunut semmoiseksi ehkä oikeammaksi tapahtumaksi, että on tullut vähän semmoinen, että se ei ole vaan niin kuin lyöty kasaan ja laitettu vaan nettiä ja sähköä ja koneita siihen, vaan nyt on niin kuin, joka vuosi on tullut enemmän ja tarkempaa se ohjelma ja näin, että se on niin kuin parantunut laatu. Subrosin haastattelupisteeseen on saatu lautapelinurkkauksen isäntä Matti Saarenketo. Monesko vuosi tää on sulla nyt Pitpartyllä? 3. vuosi. Paljon noin keskimäärin ollut kävijöitä on täällä lautapelinurkkauksessa? Per Pitparty. Per Pitparty, jos laskee kaikki kävijät, niin mitäs nyt sanois? 20. Pidän lautapeleissä siitä, että toisin kuin videopeleissä se on täysin päätöksistä kyse. Eli kuinka hyvin siihen osaat pistää sinun cruisorin vastustajan päähän, niin sillä ei ole mitään vaikutusta lautapeleissä, vaan päätöksillä. Pääosin se on täysin loogisia päätöksiä. Se, niin kuin Rainer Knizia sen hyvin sanoi, se goal of the game is to win, but it's the goal what is important, not the winning. Eli pelin tarkoitus on voittaa, mutta se tarkoitus on mitä on tärkeää, ei se voittaminen. Tämä on siis Looping Louie. Tässä ideana on se, käytännössä tässä on 2 sääntöä. Paina nappulaa, suojele omia kanoja. Täällä järjestetään Looping Louie lautapeliturnaus, jossa minä ja Teemu otellaan toisia vastaan, niin katsotaan miten käy. Jossa minä voitan. Vittu! Et sä tiedä kuka mä oon! Tänne pyytetään.